Mitä sä kuvittelit tekemäsi? No ihan kun ajattelin kertoa Katarinalle, mitä sen selän takana tapahtuu. Ja mun sängyssä. Kukaan ei kerro sille yhtään mitään. Lori soitti ja sanoi, että se ei tulekaan Ramadeuksen duuniin. Sä oot siis jutellut sen kanssa. Mäkin haluun. Tiedätkö, missä Lari on? Jos sanoit, että se menee Fajalle duuniin. Mikä on siinä mielessä aika ihmeellistä, että se oikein hinku salille hommi. Mä voin avata ton. Mitä sä teet? Laske alas nyt! Sä meet nyt himaa selviämään. Onks täällä joku? Mitä muuta Lari sanoi? Onks se kunnossa? Ei me juteltu mitään sen kummempaa. Miten niin? Ei kun mä oon vaan ollut huolissani. Mut sä pelastit just mun päivä. Sebastian, kuuletko sä? Mä en tunne mitään. Helvetti, sä kadut tätä vielä. Päinvastoin. Nythän kaikki vasta alkaa. Älä pelkää, rakas. Sä selviät kyllä. Turhaa te sitä paikkaatte. Ette te sitä enää kuntoon saa. Murhaaja! Se luoti oli tarkoitettu sulle. Mutta älä huoli. Suunnitelma ei ole muuttunut, vaikka järjestys vaihtuu. Ottakaa nyt joku! Päästä Sergei vaimonsa luo! Uusi kuulo putkahtakoon maailmaa. Sen jälkeen me jatketaan. No, mitä? Mielestäni Katarina on ihan oikeus tietää, että sä petät sen, minkä kerkeet. Mä tein sen vaan kerran. Uh-huh. Mikä sulla oikein on? Mä luulen, että mulle Katarina juttu on sulle ihan ok. Oot sä mustasukkainen? Sä et tiedä mistään, mitä älä menee. Sä oot mun frendi ja mä välitän susta. Alan kertoa, mikä sulla on. Selitän noin sun selitykset sun tyttöystävälle. Jätä mut rauhaa. Mä luulen, että sä olisit muuttunut. Ja mä oikeesti aloin kelailemaan meitä. Mut selkeästi mä olin väärässä. Hei Jiri, odota! Mä oon muuttunut. Vieläkö sitä hirveä on jäljellä? Mulla on sitä vielä pari annosta, vaikka se menikin aika hyvin jengille kaupaksi. Sääli, että Cindy ei päässyt maistamaan tätä mun bravuuria. Mitä? Vieläkö teillä on jääkausi meneillä? Ei, tää on mun. No vähän vielä. Kuule, mees tohon pöydälle ja kerro sedälle, että mikä siinä naisessa nyt oikein sitten mettää? No minä ja mun tyhmä käytös. Mä en oo yllättynyt. Sun ei nyt tarvi aloittaa saarnaa. Mä itekin tiedän, että mä oon mokannut, mut Cindy nyt ei vaan jostain syystä taivu. Oot sä yrittänyt pyytää anteeksi? No joo, mut siinä on nyt Ossi välissä. Mä edes pääsen juttelemaan Cindylle, kun se pitää sitä siellä kotona. Varsinainen pullisteli. Mut kuule, ei sun auta muuta kuule, kun ottaa ohjat käsissä. Sillä kato, meidän suussa. Onneksi sä tulit. Mua pelottaa. Ei oo mitään hätää, mä oon tässä. Mut entä Heiskanen? Älä mieti sellaisia, älä mieti mitään muutakaan, me saadaan kotolapsi. No niin, nyt kaikki alkaa olla valmista. Seuraavalla sopistuksella sä voit ponnistaa. Jos täällä alkaa tapahtua. Me kyttäämästä siitä. Haluan vaan varmistaa, että suvun uusin tulokas ehtii nähdä setänsä. Eka Sebastiano. Ei vielä. Mutta ihan viimeisiä viedään. Mene nyt helvettiin siitä. Se paikka on kuule varattu teille. Aivan saman tien kuin toi kersasin. Mä tiedän, että tää on raskasta, mut yritetään keskittyä tähän. Hii! Mä en halua synnyttää! Me kuollaan! Hii!
tiesi, ettei Lari voi vaan kadota. Joo, ei silleen kuulla. Kuule, jos teidän ekoja vertaa, niin sä et kyllä ainakaan ikinä häviä. Lari Faja-firmassa ei kukaan vastaa. No mitä me sitten tehdään? Elias Viistet. Ei kun Esa Virtanen tässä, moro. Olisiko Lari Väänänen paikalla? Ootsä varma? No, ei voi sit mitään. Kiitti. No, mitä ne sanoo? Larin nimistä henkilöä ei ole kuulma koko firmassa. No, ehkä se on vaan vielä aloittanut duuneen siellä. Niin, tästä oot sen Faijan mustan listalla. Sä esitteli itse omalla nimilidalli. Mä jäädyn jotenkin. Mut mä menen huomenna sinne itse. Larin työpaikalle vai? Mä tuun messiin. Pitäisikö mä jotenkin naamioituu tai jotain? Ai meinaat sä et Janetenkis comebackin? Mä menen sinne yksi. Jätin Lari käsiini. Missä Oliver ja Heidi? Autsee nukkua ja Heidistä ei tietoa. Eli te ette jutellutkaan? Päätettiin pitää vähän taukoa. Autseenkin takia. Mä oon pahallani. Mites sinä ja Jonathan? Onko sitä tunaria vielä näkynyt tää? Mä suutuin sillä aika pahasti, kun se on ollut Oliverin sinne kauppaan. Se ei ole selvästikään uskaltanut tulla mun lähelle sen jälkeen. No hyvä. Siis autse ja adoption kannalta. Minkä adoptio? Et sä mukaan miettinyt asiaa. Isabella ja Sebastian on rikollisia. Ja ne ei välttämättä enää elossa. Me ollaan jo Outseen sijaisvanhemmat. Adoptio ja läpihuuta juttu. Mut sä oot vähän poissa oleva. Joo. Tässä nyt on kaikenlaista mietittävää. No kerro, niin voidaan miettiä yhdessä. Sun kanssa on tosi ihanaa, mut... Sua pelottaa? Vai oot sä epävarma? Hei, mun kanssa ei ainakaan tarvii. Mä tykkään susta ja säkin ilmeisesti musta. Noniin. Sit vaan jatketaan niinku entiseen malliin. Rennosti vaan. Vaikka me nyt sitten seurustellaankin ihan vakavasti. Siitäks tässä oli kyse? Joo. Just siitä. Lopeta se perkeleen ulina ja synnytä! Empi kulta, sun täytyy ponnistaa. Mä kuolen! Älä mieti sitä. Me selvitään, luota muuhun. Jaksat vielä! Ponnistaa!
Noin. Miksi itke? Sergei. Et jaksanut sit sänkyyn asti raahautuu. Taisi olla rankka ilta. No joo. Taisin mokata aika pahasti sen, mitä nyt muistan. No, mitä tapahtui sit? Mun oma elämä on nykyään niin tylsää, että saat kertoa ihan kaiken. Ei, mä menin ajan Jirin pois. Ihan lopullisesti. Siis sen takia sä vedit känni teille? Jep. Sain sit kaiken lisäksi vielä kuulla, että Jiri haikailee mua takas, mutta en tietenkään tajunnut sitä. No, kyllähän se nyt varmaan ymmärtää, että sä olit vaan ihan päissäsi ja et ehkä tajunnut. Ai, ei vai? Mitä sä sit teit? No, oli just sellainen samanlainen hirviö, jota Jiri mus aina inhos. Moi. Saas tulla. Mitä asiaa? Anteeksi. Kai sä tajut, että mä en voi unohtaa, mitä sä teit. Sä olit tosi vastuuton. No mä tiedän. Mut mä meinaan tulla Suomen taakse niin monta kertaa, että sä annat mulle anteeksi. No ei oo paljon näkynyt. No aika selväksi te ette Ossin kanssa, että mä en oo tänne tervetullut. Mut mulla on ollut ihan sairas ikävä sua. Mä oon miettinyt sua joka päivä. Mistä mä voin tietää, että sä et sekoile? Ja mä pystyn luottamaan suhun. Kaiken tämän jälkeen. Mitä olisi vaikka tää? Tää sopii hyvin siihen rannekoruun, minkä mä ostin sulle. Ja oli mun tähän sairaan kallis. Yritätkö taas ostaa mut? Elias! Sä löysit mut. Ihana nähdä. Me tonne. Mä ajattelin sua koko ajan. Tunnissanikin. No sä oot hullu. Mä tunnen oloni vaan halvas, kun sä tyrkytät mulle noita timantteja. Ei nää oo mitä tahansa timantteja. Nää oli parasta, mitä mä saan kaupasta. Mä en oo niin helppoa. Mä tiedän. No ehkä tää on vaan mun tapa esittää mun tunteet sulle. En mä antais kenellekään muulle mitään tällaista. No opettelisit kertomaan sun tunteista suoraan. Ei menis niin paljon rahaa hukkaa. No okei. Mä palautan tän takas kauppaan. Mä annan sulle sit jotain parempaa. No ei kiinnosta. Cindy, mä rakastan sua. Mä tiesin, että Ossi on rento äijä ja kertoo mun viestin sulle. Mä en vaan pystynyt soittaa sulle itse. Faija's kuitenkin sanonut selville. Mä en oo koskaan ollut niin helpottunut.
Kossi kertoi, että se oli jutellut sunkaan. Mä luulin, että mä oon kadottanut sut iäksi. No, nyt me ollaan tässä. Mitä kaikkea sulla on tapahtunut? Sen jälkeen, kun koulu loppui? No, Faija laittoi mut arestiin ja otti mun kännykän netin pois. Sitten samassa uuden kämpän ja kertoi mulle vasta sit, kun piti muuttaa. Sä oot joutunut ihan sairaankoville. Mun olisi pitänyt etsiä sut aikaisemmin. Et sä ois pystynyt. Faija on niin kiero. Mitäs nyt sitten? Onko sulla mitään ratkaisua tähän? Eli sä aiot pakoilla ulkomaailmalta ja kantaa pahvilaatikoita loppuelämässä. Niin kai sitten. Jos mä haluan, että mulla on faija. Sulla on siis ok, että se määrää sun jokaisen liikkeen, niinkö? No ei todellakaan. Mulla ei oo muit mahiksi. Sitä hetkeä, kun oman lapsen saa ensimmäistä kertaa syliin, ei voita mikään. Kattokaa, miten täydellinen se on. Ei oo ainakaan isänsä tullut. Ete. Te olette täydellinen ja ihana pieni perhe. Mihin sä luulet menevän? Katsomaan vastasyntynyttä. Minä määrään täällä. Minä ja mun ase. Älä pelkää. Mä en karkaa. Paljon onnea. Myös Sebastianilta. Mites Broidi voi? Se on menettänyt paljon verta. Mä en tiedä, miten pitkään se enää jaksaa. Kovilla tässä ollaan kaikki. Miksi me ei vaan hyökätä sen psykopaatin kimppuun? Meillä on kuitenkin ylivoima yhtä kädetöntä vastaan. Sillä on ase. Me ei hyökätä mihinkään. Se ampui jo Sebastiania. Mä en halua menettää teistä enää ketään. No mitä me sitten tehdään? Taivutaan Heiskasen tahtoon. Mikä ei ole siis muuttunut? Ei kovin hyvältä näytä. Ai huomenta, Heidi. Me ollaan just menossa töihin, että törmäillään. Ei kun hei, oottakaa, mulla on vähän asiaa. Meillä on ihan oikeasti kiireet, jutellaan myöhemmin. No ei meillä nyt ole niin kiireet, eikö vähän hei kuulumisia vaihtaa. Onks joku hätänä? Ei, kun mä halusin vaan sanoa teille, että mä oon tosi iloinen teidän puolesta. Kuulin, että ootte alkanut seurustella. Toivon teille kaikkea hyvää. No kiitos. Ja samoin. Joo, sitä samaa. Tein muuta kuin hyvää päivää. Onks tää vika kerta, kun me nähdään? No, ei tietenkään oo. Koska sä ajattelit ottaa mun seuraava kerran yhteyden? Ja miten? No, vaikka pullopostilla. En mä voi olla sulle vihainen. No hyvä niin. Koska en mä oon faijaani valinnut. Eikö se vois muuttua? Mä en kestä olla ilman sua. En mä käy ilman sua. Sun olisi parempi lähteä menemään. Vaikin yhtään haluaisi. Se on vakava asia.